Nyt on tärkeä paikka varmistaa, että kunnat onnistuu. Ai missä onnistuu? No, vihreän ja digitaalisen siirtymän todeksi tekemisessä. Tämä on EU:n tavoite ja Suomessa tämän EU-tavoitteen varmistaa suomalaiset kunnat. Vihreä siirtymä, josta paljon puhutaan, niin lähtee liikkeelle sellaisista arkisista asioista kuin vaikkapa joukkoliikenne. Rakennusten energiatehokkuus liittyy vihreään siirtymiseen, mutta me tarvitaan EU:n tukea myös uusiutuvan energian käyttöön siirtymisessä. Eli tosi monessa näissä vihreissä ympäristöön liittyvissä kysymyksissä EU:lla on iso merkitys. Se mikä on tärkeää on se, että EU toimii vähennystavoitteiden kirittäjänä ja jäsenmaat itse päättää ne keinot. Me tarvitaan totta kai EU:lta jatkossakin kunnianhimoiset ilmastotavoitteet ja tukea kuntien ilmastotyöhön, koska EU-vaalit on kuntavaalit.